ketomaan aika. No nyt se napsahtaa tänne myöskin. Tuo ketomaan aika, se on 10.24.3. Jää Matti Rantasta 0,7 sekuntia ja sitten Hirvosen pohjaa. Oi, nyt meni puuhun. Nyt meni pusikkoon. Se osu puuhun. Siitä se tuli. Jääkö sinne? Kyllä, pystyykö jatkamaan? Kyllä osu. Nurin siinä. Kato niin tarkkaan, ketomaan aika. Nurin auttamaan sitten. Kyljellään siinä puuta vasten. High on the sky -kamera, siellä missä tapahtuu aitiopaikalla. Kimi Räikkönen eilen, nyt Jevgeni Novikov. Ja nokkaajilta puuhun, että kyllä se jäi siihen. Mä näkisin, että tässä liputetaan keskeytys nyt tälle kyllä, kuljettajalle. Kyllä. Ja nyt sitten nähdään, miten toimitaan. Eli siellä... Ja ihan lähellä löystyn loppu. Niin.